Moi, eli ollaan myös kattoon taloa nyt tonne Santaremi Almerimiin ja siellä pitäisi olla 165-neliöinen talo ja sitten sen lisäksi jonkunlainen toinen vanha talo, vähän niinku raunio, mutta että siitä olisi niinku, sais rakentaa sitten toisenkin talon sitten siihen raunion tilalle ja pieni hevosaitaus ja oliko se 1,5 hehtaaria pihaa ja no katsotaan mitä sieltä löytyy. Hintapyyntö oli vähän yli 200 tonnia, oliko se 230 tonnia jotakuinkin. Koirat ei arvostanut vierailuamme, mutta tästä kuljetaan päätaloon sisään. Keittiö olikin juuri todella nätisti remontoitu. Myös lattia oli kauttaaltaan laatoitettu. Tässä katossa näkyy erittäin ikävän näköinen kosteusläikkä. Selvisi, että tästä oli purettu takka, mutta piippu oli jätetty katolle. Ongelma olikin siis lähinnä kosmeettinen ja olisi helposti ratkaistavissa piipun hatulla tai muuraamalla piippu umpeen. Kylppärit oli tosi nätisti laatoitettu ja nykyaikaiset. Tämän talon molemmat makuuhuoneet olivat isoja ja valoisia. Täältä mennään sitten talon numero 2 sisään. Tästä talosta emme koskaan saaneet mitään papereita, joten se oli todennäköisesti rakennettu ilman rakennuslupia aikoinaan. Talo oli kuitenkin kauttaaltaan remontoitu ja hyväkuntoinen. Esimerkiksi Airbnb:tä varten tarvitaan talon paperit ja lisenssi. Joskus nämä paperit voi saada myös jälkikäteen hoidettua ja toisinaan taas ei. Tästä aiheesta tulossa myöhemmin blogikirjoitus. Tämä oli sitten tontin 3. talo. Tässä oli 3 eri huoneistoa. Tosin talo oli erittäin heikossa kunnossa ja olisi vaatinut täydellisen remontoinnin. Tämä puoli 3. talosta olikin erittäin heikossa kunnossa. Ikkunat ja ovet puuttui osittain ja kattokin oli täysin eristämätön. Tontti oli iso ja tasainen nurmikenttä. Pihan hevonen seurasi meitä kiinnostuneena aidan takaa koko asuntonäytön ajan. Tontin toiselta laidalta löytyi vielä vanha romahtanut rakennelma. Oli aikoinaan toiminut sikalana. Tästä pienestä vajasta löytyy talon kaivosta tuleva vesipumppu ja suodattimet. Vajan takaa löytyy vielä 100 metriä syvä porakaivo ja siihen rakennettu konttivesijärjestelmä. Tästä meni muun muassa eläimille vedet. No niin, talo on nyt nähty ja sehän olikin ihan kiva, että itse asiassa siellä olikin 2 talon sijasta 3 taloa. Tai no 1 oli täysin remonttikuntoinen ja 2 oli hyvässä kunnossa. Ja tontti oli kivan tasainen 1,5 hehtaaria ja nyt vaan sit odotellaan, että toi välittäjä lähettäisi taloista kaikki paperit, että nähdään, että onko ne tosiaan rekisteröity niinku asuttaviksi ja että onko niitä sitä kautta sitten meillä lupa vuokrata eteenpäin remontin jälkeen ja näytti tulevan kaupungin vesijohtovesi, sitten oli kaivo ja sitten oli vielä porakaivo pihassa, eli ainakaan veden kanssa ei pitäisi olla mitään ongelmia ja en tiedä, ihan lupavalta näytti, että nyt vaan odotellaan sitten paperihommia.